Tällä videolla ruvetaan tekemään liimapuulevyä varten tarvittavia rimoja. Tätä työvaihetta varten tarvitaan ainakin sahoja. Voi käyttää ihan käsisahaa, mutta kirvesmiehen saha on hieman huonohko, koska siinä on katkaisuhammastus. Suosittelen esimerkiksi Japanin sahaa, missä on halkaisuhammastus. Tai sitten voi käyttää tietenkin ihan tuommoista kuviopistosahaa. Tai sitten tietysti vannesaha on oikein hyvä vaihtoehto. Tai sitten jos käytettävissä on pyörösaha, niin sekin passaa oikein mainiosti. Ja tietysti sähkötyökaluja käytettäessä kuulosuojaimet ja silmäsuojaimet on pakolliset. Ja merkitsemistä mittaamista varten hyvä olla rulla, mitta, suorakulma ja kynä. Ja tietysti kappaleen kiinnittämistä varten pari puristinta ja mahdollisesti höyläpenkki. Siitä voi olla iloa etenkin siinä vaiheessa, jos ruvetaan käsihöylillä höyläämään sitten noita pintoja suoriksi. Ja tietysti höyläämisenhän voi käyttää sitten myös esimerkiksi oikotasohöylää, jos semmoinen sattuu saatavilla olemaan. Katsotaan seuraavaksi vähän, että mistä lähdetään liikkeelle. Puutavaraa tarvitaan tietenkin sitten tähän rimaan tekemiseen. Tässä käytetään nyt tämmöistä koivupalikkaa, mutta ihan samalla tavalla mikä tahansa tuommoinen vähän kovempi lehtipuu käy varsin mainiosti. Periaatteessa myös jotkut havupuut voi olla ihan toimivia, mutta yleensä niissä tuppaa olemaan vähän pehmeysongelmana ja sitten myös se, että ne joustaa melko paljon. Puutavaran valinnassa kannattaa ottaa huomioon se, että syysuunta kulkee halutulla tavalla. Eli aina kannattaisi pyrkiä siihen, että syysuunta kulkee sitten lopullisen rimaan tavallaan nurkasta nurkkaan. Eli ei suoraan sivulta sivulle kumpaakaan suuntaan, vaan nurkasta nurkkaan, niin silloin saadaan syysuunta vähän fiksummaksi. Ja jos meinaat höylätä käsiin nuo pinnat, niin kannattaa tietysti saada vähän leveämpiä rimoja. Silloin on vähemmän höylättävää, mutta jos käytössä on konehöyliä, niin silloin ei ole mitään ongelmaa käyttää vähän kapeampia rimoja. Ja tehdään tuo merkitseminen nyt tähän sillä tavalla, että otetaan tästä lopullisen riman leveydeksi pitäisi tulla noin 20 milliä. Eli otetaan sinne vähän työvaraa sillä tavalla, että otetaan 24 milliä tuosta, niin siitä jää sitten 4 milliä höylättäväksi pois. Ja mitataan tuolta 20. Neljä. Ja nyt kun siinä on vähän työvaraa, ettei ole niin hirveän tarkka tämä sahaus, niin voidaan käyttää tämmöistä perinteistä kirvesmiehen kikkaa. Eli otetaan kynä tuohon sormien väliin ja otetaan kärki tuonne merkille. Ja sitten täällä nämä loput sormen päät seuraa tätä suoraa. Se pitää olla tietysti suora tämän reunaa pitkin täällä. Ja kynää piirretään samalla viivan. Näin. Sitten kiinnitetään kappale huolellisesti höyläpenkkiin. Sitten tavallaan tietysti katsotaan, että ei vahingossa sahata sitten penkkiä ja kappale ei myöskään pääse keikahtamaan sahauksen aikana. Nyt kun sahataan tuolla kuviopistosahalla, niin otetaan tietenkin suojaimet päälle. Kuulosuojaimet ja silmäsuojat. Sitten voidaan ruveta sahaamaan. Höylätään nyt tässä käsihöylällä ja höylän säädöistä sen verran, että tietysti terää kannattaa terottaa huolellisesti, jos se ei valmiiksi ole terävä. Ja sitten tuo terän korkeus täältä pohjasta säädetään täältä rullasta. Toisen suuntaan pyörittämällä se laskee, toisen suuntaan pyörittämällä se nousee. Ja sitten sen jälkeen kun on saatu tuo korkeus suurin piirtein tuolta säädettyä oikeaksi, niin sitten sen terän kallistusta voidaan säätää vielä täällä kahvan vieressä on tämmönen vipu, sitä kääntämällä tuo terä kääntyy tuossa höylän runkoon nähden vähän vinoon. Ja kannattaa aika semmoisella ohuella lastulla lähteä liikenteeseen. Ja sit jos tuntuu, että saisi isompaakin lastua irti, niin sit siirretään terää vähän vielä enemmän esille. Ja katsotaan sit seuraavaksi tuo kappaleen kiinnittämisestä. Tärkeintä se, että tämä
painotallo, mitä käytetään täällä, niin se on joko tämmönen puinen penkkihakkaus, tai sitten jos siellä on metallinen, niin sitä tarvitsee laittaa tuonne väliin joku pieni puula. Ja korkeus sillä tavalla, että se on selkeästi tämän höylättävän pinnan alapuolella, jotta tuo höylänterä ei vahingossa osu näihin penkkihakoihin. Sen jälkeen kun kappale on tuossa hyvin kiinni, voidaan ruveta sitten höyläämään. Höylä muuten säilyttää aina lappeilla, ei ikinä terää tuota penkkiä vasten, ettei se terää sitä kärsi. Ja höyläysasento tukeva, kiinni vähän penkissä tuolla. Ja sen jälkeen lähdetään siitä työntämään koko matkalta aina kerralla lastu irti, että se pinta pysyy tasaan. Ja tietysti tuota pintaa voi sitten tuosta tarkastaa esimerkiksi suorakulmalla. Katsoa näihin muihin pintoihin nähdä, että kuinka suora se on. Ja sitten myös se, että se ei lähde kieroutumaan. Tätä kappaletta voi katsoa täältä päästä. Sieltä yleensä näkee, jos siellä rupeaa olemaan jonkunnäköisiä epätasaisuuksia tai se rupeaa kiertämään tuo pinta voimakkaasti. Sen jälkeen kun kappaleen pinnat on höylätty ja nimenomaan liimapinnat ja kappaleen koko on oikea, niin sen jälkeen sitten näitä rimoja tietysti tehdään tarvittava määrä ja sen jälkeen sitten päästään liimaamaan nämä levyksi. Siitä seuraavassa videossa lisää.